No niin, huomenta Rovaniemen palloseuran päävalmentaja Toni Koskela. Hyvää huomenta. Se on jälleen juhlapäivä, pelipäivä, joka on kaulukset tärkätty ja housut prässätty. ei ole vielä, tässä on koko päivä aikaa siihen, iltapeli. Kyllä, mutta nyt meillä on ollut silmin näiden varsin erilainen viikko valmistautua tähän tulevaan kupsotteluun. Meillä on ollut kerrankin aikaa pikkusen palautella ja aikaa pikkusen myös treenailla, niin minkälainen viikko meillä on ollut kokonaisuudessa? No joo, eli alkuviikosta palailtiin tiistaina, tultiin yöjunalla ja käytiin uimassa ja palauteltiin ja keskiviikkona oltiin vapaalla ja torstaina saatiin sitten niinku sellainen treenipäivä oikeastaan ensimmäistä kertaa sitten niinku siitä melkein kuin kauden toisen matsin jälkeen, niin oli hyvä tärkeä päivä saada tuohon vähän taas muistutettua niitä meidän perusasioita ja vietyä sitä meidän omaa peliä eteenpäin, niin tärkeä juttu. Miten tuossa harjoituksessa jokaisena käytiin tarkemmin lävitse meidän tämän päivän vastustajaa Kuopion Palloseuraa, joka on nyt yksi Veikkausliigan kärkijoukkueita? No enemmän tuossa torstaina vähän niitä niin kuin meidän perusjuttuja, mitä me halutaan tehdä se oman pelin kehittämisen kautta, koska sitä meidän pitää saada vietyä eteenpäin tässä koko kauden aikana. Ja sitten tietenkin loppuviikosta taas katseita kohti sitä kupsia myös vahvemmin. Mutta minkälainen vastustaja meillä on siellä nyt tällä hetkellä tulossa? Se tiedetään, että niin Kupsilla on ainakin maaliverkot soineet tässä viimeisessä ottelussa varsin mukavasti, että siellä on tehoja löytynyt. Toki siinä on joukkue, joka me voitettiin 0-1 varsin selkeästi tässä muutama viikko takaperin. Joo, siis varmaan tällä hetkellä niin Suomen, jos ei paras, niin hyvin lähellä sitä oleva joukkue. Että erittäin hyökkäysvoimainen, erityyppisiä pelaajia, toisia täydentäviä pelaajia laittaa sinne keskikentälle yläkertaan. Että on erittäin hyvä joukkue tulee tänään vastaan tällä. Mutta niin kuin tuossa tulikin ilmi, kerran me ollaan voitettu, niin kaikki mahdollisuudet siihen tänäänkin. Ja minkälaisia aseita Kupsia vastaan on käytettävä? Ei, siis ihan ne meidän perusjuttu, että Kups varmastikin tulee tännekin prässäämään ja siitä alta meidän pitää päästä pois ja saatu avattua peliä ja päästä hyökkäämään isoihin tiloihin sitä kautta. Ja sitten ilman muuta, kun ei kannata mennä nopeasti, niin pitää pystyä pitämään palloa ja sitten on oleellista, että me pystytään pitämään Kups siellä, kun puolustetaan meidän muodon ulkopuolella ja sitten Kups on erittäin hyvä niissä hetkissä, kun menettänyt pallon, niin meidän löydettävä tie pois taas sen tilanne pressialta, jotta saadaan peli taas rauhoitettua meidän kannalta. Mutta tuosta pallon pitämistä saakin oikeastaan pikkuinen aasinsilta Veikkausliigan ja Instatin tilastoihin, mitä nyt on tästä alkukaudesta kertynyt, niin vielä toistaiseksi maaliin johtaneessa tilanteessa nyt on vastakkain kaksi joukkuetta, joilla maalinjohtaneet hyökkäykset ovat kestoltaan pisimpiä ja myös eniten syöttöjä ennen maalitilannetta. Niin kertooko tämä joukkueiden pelitavasta? No varmasti joo. Jos näin on, niin kertoo jotain. Molemmat varmasti haluaa pitää palloa ja pystyy pitämään palloa. Ja totta kai siinä ainahan siinä on viimeisenä tavoitteena sit kuitenkin se, että pystytään jossain vaiheessa tekemään maali tai etenen maalipaikkaa, mutta molemmat pyrkii kärsivällisesti kuitenkin löytämään sen hetken, jolloin kannattaa edetä ja yrittää maalintekoa. Joo. Ja tuostakin hyvää asia siltä tilanteiden tunnistamisesta, niin tilasto, jossa ollaan ihan häntä päässä nyt 8 kierroksen jälkeen, niin keskitykset. Ropsilla ylivoimaisesti vähiten keskityksiä, niin tämäkin ilmeisesti kertoo pelin filosofiasta jotain. No joo, totta kai, no, niitä oli yllättävän vähän, että se ehkä kertoo myös siitä, että me ollaan oltu aika vähän häviöllä, että Honkaa vastaan me oltiin niinku 7 minuuttia häviöllä, anteeksi 7 minuuttia, kun 70 sekuntia jo about häviöllä, ja nyt sitten tuolla Tampereella on tietenkin vähän pidempään, mutta se on ehkä yksi sellainen, että on ollut aika vähän niitä hetkiä, että nyt pitää saada palloa boksiin. Me ollaan johdettu pelejä enemmän ja kannattanut keskittää. Ilman muuta yleisesti ottaen, niin varmasti me kun keskitetään, niin halutaan, että me saadaan jonkunlainen etu siellä maalilla. Et 1-4 tilanteeseen ei kannata keskittää tai semmoiseen, missä niin kuin jokainen näkee kaikella järjellä, että tuo vastustaja tulee voittamaan tuon juoksukilpailun, mutta ehkä enemmän noista, minkälaisia meidän pelit on. Sitten jos ajattelee Tampereella, niin ehdottomasti oltaisiin haluttu saada enemmän palloja vaarallisimmista paikoista boksiin. Et nyt me
pelattiin ne vähän liian kaukaa joka kerta siitä viimeisestä linjasta ja me ei ollut saatu mitään järkevää muotoa kasaan ennen kuin me pelattiin, niin sen takia siitä tulee sitten enemmän semmoista yksi vastaan yksi tilanteita ja ei olla riittävän lähellä toisiamme tukemassa niin, että me voitaisiin voittaa niitä myös kakkospalloja, niin varmaan noista kaikista niin se johtuu. Sitten voidaankin siirtyä tästä katsoja ja kuulija kysymyksiin. Tänään on tullut taas mukavasti. Otetaanko esteksi vaikka Jereen kysymys? Mitenkä nuoret miehet, meillä on hirmuinen tappioputki alla, miten nuoret miehet on tilanteen käsitellyt? Joo, eihän siinä totta kai, kaikki on aina vähän tyytymättömyä silloin kun hävitään. Mutta ei siinä oikeastaan mitään, se on ihan sama silloin kun voitetaan, niin ei me voida muuta kuin miettiä, että mitä me voidaan tehdä noiden tappioiden jälkeen vähän paremmin tuossa pelissä ja sitten keskittyy siihen seuraavan päivän treeniin tai siihen seuraavaan tapahtumaan, että se on vähän se juttu, että ei siinä sen ihmeellisempää kuin siinä hetkessä, kun voitetaan. Tosiaan, täällä meillä on jonkun verran tullut hyökkäjiin koskevia kysymyksiä, jos en ihan yksittäisiin pelaajiin pureudutaan. Tämä on tämmöinen yleisempi kysymys Toni Koskelan työkalupakista. Ottelun aikana, kuinka paljon siinä voi olla variaatiota? Esimerkiksi tämä ihan ryhmitys voi kentällä ottelun sisällä muuttua. Siirretään kahteen kärkeen tai kolmen linjaan esimerkiksi. No joo, jonkun verran. Totta kai siinä pitäisi olla aina niin, että sitä jonkun verran pystytty harjoittelemaan. Tässä nyt kun on pelattu suhteellisen paljon, niin tässä käytännössä niin ne on ollut semmoisia 10 minuutin taktisia juttuja, mitä on johonkin valmistavaa palauttavaa treeniä saanut lisättyä, niin ei se ei niin kuin helpota sitä muutoksia, mutta totta kai pitää, jos joku ei toimi, meidän pitää luottaa niihin meidän perusperiaatteisiin ja siihen meidän perusfilosofiaan kuitenkin niin kuin viimeiseen asti, mutta olla ilman muuta, niin kuin, että jos näyttää, että joku ei toimi missään nimessä, niin uskaltaa olla myös rohkeita sit niissä hetkissä, vähän sillä ajatuksella, että voiko tämä tästä enää huonommin mennä, mutta pystytään vaihtamaan, mutta se vaatii kyllä aina niin kuin harjoittelua ja siihen meille ei ole niin kuin hirveästi siunaantunut tässä aikaa viime aikoina. Kyllä. Sitten tämä Jarkolta vähän tämmöinen pitempi kysymys, erinomainen kysymys. Vaikuttaa, että ei hyväksi osoittautunut pelitapa ole vielä aivan täysin pelaajien selkärangassa. Ekassa peleissä oli enemmän syöttösuuntia ja nyt vaikuttaa, että palottomat pelaajat vähän niin kuin seisoskelee enemmän ja antavat vähemmän mahdollisuuksia pallolliselle. Onko tämä enemmän väsymystä vai onko tämä vielä sitä, että niin pelitapa ei ole siltikään vielä täysin iskostunut selkärankaan? Sanoisin, että varmasti väsymystä tekee sen, että niin kuin vähän myöhässä rupeaa miettimään, että nyt pitäisi ottaa niin muutama askel taas. Taas mä tuen tätä pallollista, se on varmasti yksi. Toinen on varmasti myös se, että totta kai se ei ole niin kuin selkärangassa, että se harjoittelu, mitä tuossa puhuttiin, että ei ole pystytty harjoittelemaan ja ehditty harjoittelemaan kaiken pelaamisen keskellä, niin tietyt asiat unohtuu. Siitä on ehdottomasti se on ollut, no Ilves-peli niissä olosuhteissa oli tietenkin erilainen, mutta myös Honka-peli on vähän niin kuin esimerkiksi meidän niin kuin avaaminen koko ihan maalivahdilta asti, niin meidän pitää olla vähän monipuolisempi siinä koko ajan. Et vaihdella sitä, että me avataan lyhyellä ja pitkällä sen mukaan, miten se vastustaja puolustaa. Ilman muuta siinä on varmasti noita kahta kysyttyä asiaa molempaa. Mutta sittenpä täällä ei oikeastaan mitään muuta kuin Heikki toivoo Lingmania ja Lappalaista avaukseen, mikä on tällä hetkellä joukkueen kuntoon, kun siinä miehet on koko lailla ehjänä. Joo, Okkonen on edelleen puujalka, joka tuli Honka-pelissä vähän vaivaa tuossa ja Muinonen on sairastellut viikolla, mutta muuten kaikki on kunnossa. Saamme ja kaikki ällit kentällä. Siltä se näyttäisi. Kyllä, hyvä. Kiitoksia Toni Koskelle ja tsemppiä tämän illan peli. Kiitos. Hyvä.